Chirp, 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 that. Chirp, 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 chirp. No tämähän on ihan hyvä. Onko tää ihan jees? Tää on ihan jees. Paitsi että loppuu onnesta. Niin, mutta ei se haittaa. No niin. Mutta anna mennä vaan. Anna mennä vaan. No niin, kumpi aloittaa? Otatko sä nyt ekana sen vai jätetäänkö vikaksi? Jätetään viimeiseksi. Jätetään viimeiseksi. No niin, selvä, selvä. Se on niin hyvä. Okei, okay. Aloita jollain. Ootappa vähän. Tää oli mun mielestä hyvä. Tän nimimerkki Mikki oli kirjoittanut tällaisen. Koirien ja kissojen sirutus on askel kohti George Orwellin kuvaamaa valvontayhteiskuntaa. Onko Musti ja Miri siruissa paikannus? What the fudge? Kyllä se on hyvä silti nähdä. Koiria on siruteltu jo varmaan oikeasti 30 vuotta. Niin ja siis mä en usko, että mikään koira ja tai kissa voi olla siis minkäänlaisessa avainasemassa niin kuin valvontayhteiskunnan suhteen. Sillä, että, kyllä nyt se on hienoa, että isoveli valvoo, kun Musti käy paskalla. Just niin se on niin kuin, ei siitä ole mitään hyötyä. Kun ihmisiä ruvetaan siruttamaan, niin sit voidaan kysyä joo, vähän kyllä. Jotain, mutta ei tää nyt ehkä kakalla käyntiin liittyen tämän seuraavan, en tiedä mistä lehdestä tämä oli, mutta tämmöinen tuli vastaan. Vessapaperin hinta huipussaan, mutta ei hätä ole tämän näköinen. Ennen vanhaan leikattiin sanomalehdistä paloja, vähän pehmennettiin käsissä ja hyvää tuli. Meillä kaikilla on mainoslehtiä, kiiltävä pintainen ei pyyhi. Hyvä vinkki. Ei pyyhi. Hyvä vinkki. Ei pyyhi. Levittää vaan. Se vaan levittää. Ei kannata levittää välttämättä näin, vaan se kannattaa ihan pyyhkästä sieltä. Kyllä. Tämä on myös hyvä, lähtee tavallaan niin kuin, tärkeä aihe. Tärkeä joo. Aihe, mistä tämän puhumaan. Sitten ehkä vähän refet ontuu. Noniin. Nuorten väkivaltainen toiminta johtuu aivan varmasti TV-kanavien valtavista rikosohjelmista. Aina on ihmisiä, jotka matkivat. Sen huomaa muoti-ilmiöistä, jotka ovat välillä ihan hulluja, kuten polkupyörä ilman logosuojia. Sehän se vasta. Se on muuten sekavaa puuhaa. Tämä jatkuu vielä. Asioiden rinnastaminen tässä meidän yhteiskunnassa on niin päin helvettiä, että tää vaan siis, että jos joku nyt miettii, että minkä takia on vähän vaikea joku tasa-arvokeskustelu tai se, että joku haluaa, että hän kutsutaan jollain tietyllä nimellä, toinen ei pysty sitä käsittämään, niin kun tää on se asioiden rinnastamisen taso, että aina on ihmisiä, jotka matkivat. Sen huomaa muoti-ilmiöistä, jotka ovat välillä ihan hulluja. Kuten polkupyörä ilman lokasuojia, mikä tuo kurat ketjuille ja polkijan syliin. Eli muotia on väkivaltakin, mistä voi lähinnä syyttää TV-kanavia, eikä niinkään nuorisoa. Kumma, kun ei tähän saada lakia estämään väkivaltaohjelmia. Ai saakeli. Silleen vertaisit just niinku nuorten tällaista niinku väkivalta-ilmiötä, niin pyörää, missä ei ole lokasuojaa. Niin, yes, siinä on muotia se väkivaltakin. En tiedä usko, että se muotia kuitenkaan joo. On. Ehkä se kumpuaa vähän muualta. Kyllä se voi näin olla. No hei, kesä tulee ja kesäkuuta eletään, niin tää osuu oikein hyvin. Kesälavoille saadaan väkeä, jos tehdään vuorottelu. Viikonloput tanssit altakäden tanhuajin ja perinnetanssijoiden kesken. Monet ovat kyllästyneet huitojiin. Satana huitojat. Joo, kyllä. Se on paha se. Se on paha se. Katsotaanpa. Mitäs muuta? Täällä oli vaikka mitä. Esimerkiksi tällainen. Oikeinko tosiaan lukiolaiset itkevät parkkipaikkojen perään? Eipä heru täältä sympatiaa.
Luultavasti suurin osa lukiolaisista omistaa polkupyörän ja asuu sellaisella etäisyydellä, että pyörällä pääsee kouluun ongelmitta. Näin ainakin ennen oli. Mutta ilmeisesti sekin on nykyään liikaa vaadittu. Turha tuollaista adressia on väsätä. Niskota. Voi jumalata. Niskasta vaan itseään kiinni ja pyöräille kouluun. Vanhemmatkin haloo. No niinpä tietenkin. Jumalauta. Kyllä se, ne on aikuisia ihmisiä. Kyllä, kyllä. Lukiolaiset. Siellä on 18-vuotiaita ajokortillisia ihmisiä. He haluaa autolla tulla kouluun niin kuin sä haluat autolla mennä töihin. Mm. Näin se on. Niin. Niin ei se siinä ole sen kummempaa. Ei siinä ole sen kummempaa. Ja siinä jossain vaiheessa, kun huomaa, että täällä ei kauheasti parkkipaikkoja ole, niin siitä useasti joku huomauttaa. Ja perkule, joo, saisiko tänne muutama parkkiksen lisää? Tätä Vaasa-lehdessä on Morjesta vaan-niminen nimimerkki vastannut tämmöiselle kuin siinä syy. Mä en tiedä, mihin tämä nyt liittyy, mutta mä luen tämän vastauksen kuitenkin. Ei omaa liikennesääntöjen noudattaminen tule olla kanssakulkijoiden käytöksestä kiinni. Jalankulkijaa väistetään suojatiellä ja piste. Veti hän sinulle sitten cha-cha-chaata tai ei. Tämä on hyvin, tämä on hienoa, että tämä, tämä kääriä on joo, ottanut vallan aika monesta jutusta. Joo. Täällä on pari aika hyvää. Joo, ne jäänyt on tulla. On esimerkiksi tällainen, että hautausmaalla kävijät voisivat opetella lajittelemaan jätteet ja lukemaan ohjeistukset. Tämä ei varsinaisesti naurattanut mua. Naurattanut mua varsinaisesti tää itse tekstiviesti, mutta mulle tuli vaan niinku mieleen silleen niinku ohjeistaa itse tässä, että tää on täysin oikein. Et muistakaa, että ne ruumiit menee biojätteeseen siellä hautausmaalla. Just näin. Kaikki kynttilät sinne johonkin sekajätteeseen, muovit niistä pois sitten, niin ne menee muoviin siellä. Kyllä, kyllä. Sitten oli myös joku sellainen, että uimahalli uinninvalvoja lauantaina 25.2023. Maksetaanko siitä, että tulet valvoja koppiin pelaamaan räiskintäpelejä? Näyttö näkyy hallin puolelle. Tää helvettiä sä sinne koppiin kattelet. Anna se nyt pelailla. Tärkeämpää se on, että pelastaako se, jos joku hukkuu. Joo, kyllä, kyllä. Joo. Mitähän täällä? Mulla oli tossa vielä yksi, mihinkään mä se. Tuossa, no niin. Tämä on ilmeisesti, olisikohan tämä Satakunnan Kansasta tämä kirjoitus. On ikävää, kun lasten pesäpallopelissä on niin kireä tunnelma, että pappa häiritsee peliin kulkua ja pelkona on, että koko joukkue saa rangaistuksen. Ja vielä pahempaa, että tämä suunsoitto on periytyvää sorttia. Kyllä hävettää. Se on ihan totta. Saatana. Se on ihan totta. Pesispeleissä niin siellä ollaan aika rääväsuita sitten myös yleisön puolella. Mutta ymmärsin mä sen, että siis oli joku pesispeli, missä joku pappa on yleisössä. Ja ilmeisesti kotijoukku, että siitä sitten ollaan rangaistuksella rangaistu. No, toivottavasti ei ollut koulupesispelejä, koska siitä kyllä pitää rangaista, jos siellä joku pappa. Niin, katselemassa, kyllä. Katselemassa on. Hei, kyllä. Viimeinen. Noniin, nyt. Viimeinen grande finale. Oletteko ihmiset valmiita? Mitään fanfaareita ei ole nyt sen enempää tulossa, mutta tämä on siis tullut ilmeisesti jo jonnekin Oulun foorumeen. Forum 24, kyllä. Joo, ja niin kuin sanottu, niin me olemme pahennusta aiheuttaneet jo vuodesta 2016, ja selkeästi edelleen tämä ohjelma on liikaa jollekin, ja myöskin vastaukset tämän ohjelman viestivälineissä. Tämä viesti kuuluu näin. Lähetin Ylen Viki- ja Köpi-showhun WhatsAppiin viestin, että lopettakaa tuo yli 50-vuotiaiden moittiminen. Sieltä tuli vastaus, ei koskaan. Mitä mieltä ihmiset olette?
And we have a winner! Mitä mieltä, mitä olette, mieltä te olette? Olette ihmiset nyt siitä, että tuota, me olemme irtisanoutuneet. Tämä ei ole Yleisradion virallinen kanta, ainoastaan ohjelmamme, että yli 50-vuotiaat täysin arvotonta porukkaa on. Täysin on. Ja mä uskon, on. Uskon että täysin, mitä tämän ohjelman luonteeseen kuuluu, niin kyseessä ei ole ennen kaikkea ollut vitsihuumoria tai sarkasmia, vaan totista totta. Kyllä. Se on, mä en muista tätä keskustelua, enkä muista myöskään, milloin ollaan moitittu yli 50-vuotiaita, mutta jos näin ollaan tehty, niin ne on sen ansainnut. Niin, täysin. Että jos siellä nyt joku ajattelee, että noi kaksi jäljää on ihan naurettavia ja ne vihaa kaikkia yli 50-vuotiaita, niin oikeassa olette. Näin joo, on. Kyllä se näin vaan on. Näin on. Se on. Vaikka kovasti tullaan perästä, niin kyllä se näin vaan näin on. Näin on. Villehän on 2 vuotta vajaa 50. Joo. Ja heti kun on yli 50, mä en osku aletaan moittimaan. Tää kyllä. Ja pitäydymme vastauksessa, että emme koskaan tule lopettamaan tätä vanhusten pilkkaamista. Toivotaan, että tämä keskustelu täällä Forum 24 sivuilla jatkuu ja joku ihminen sitten vastaisi tähän ja tarttuisi tähän kysymykseen, siihen, että mitä mieltä ihmiset ovat. Mikään ei ole hienompaa kuin tällainen pieni itsereflektointi tämmöisen tekstiviestin palstan ja täysin ulkopuolisen foorumin kautta, niin mun mielestä se on se, mitä minä ainakin odotan tältä ohjelmalta. Kyllä. Koska meidän tuottaja on niin huono antamaan palautetta, niin kyllä se on hyvä kansan syvistä riveistä, niin lukee, sieltä että miten se on. Sieltä se ja pitää repiä. Varsinaisesti ei lukenut vielä mitään muuta kuin vasta, että mitä mieltä olette. Niin, just näin, kyllä. Mä kertoo, että mitä on tapahtunut ja kyselee nyt sitten, että mitä muut on mieltä. Mä käyn vastaamassa sinne. Käy, ihmeessä. Että minun mielipiteeni on se, että aivan sairasta toimintaa. Aivan sairasta toimintaan tuolla. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.